Vuonna 2023 perustettiin medialukiossa Melu Japan Club. Kiinnostus Japania kohtaan syntyi, kun vaihto-opiskelija Joichi Sato oli opiskellut medialukiossa 1 lukuvuoden. Pian kerhon perustamisen jälkeen tuli mieleen yksi keskeinen tavoite. Medialukio haluaa Japaniin. Idea oli ensin leikkimielisesti sanottu, mutta yllättävästi asiasta tulikin totta. Vuonna 2024 saimme rehtoristolta vihreää valoa tehdä opintomatka Japaniin. Opintomatka kesti 10 päivää ja opintomatka alkoi 8. lokakuuta. Seuraavassa videossa haastattelen Nikolasta, joka oli yksi opiskelija mukana Japanissa. Minun nimeni on Richard Hedberg ja tervetuloa seuraamaan Melu Goes Japania. No niin, tervetuloa haastikseen Nikolas. Haluatko kertoa ekaksi vähän itsestäsi ja nimi, ikää ja vähän tämmöistä, mitä sä teet ja näin? Tietenkin. Mä oon tosiaan Nikolas. Mä oon nyt ollut medialukiossa melkein 2 vuotta, eli lukion tokalla. Mä oon ollut mukaan kaikenlaisessa toiminnassa, kuten oppilaskunnassa ja no nyt täällä just täällä Japanin matkalla lähiaikoina ja mitäs muuta mä oon nyt täällä duunannut MYPA-tiimissä tämmöisessä. No, en sikkaa kauheasti muuta. Joo, aivan. Noniin. Ja sä olit Japanissa mukana niin kuin minäkin ja mä kysyn ihan heti ekaksi, mikä oli sun tavoittees tässä matkan aikana? No siis, Japanin pääsy on aina ollut mun unelma, joten mun tavoite oli vaan saada niin paljon irti tästä matkasta kuin vaan mahdollista, kun tämmönen tilaisuus on mulle annettu. Ottaa mahdollisimman paljon kuvia, videoita, tehdä muistoja, kokea kaikki mahdollinen ja pitää hauskaa samalla. Joo, aivan. Yes. Ja oliks sä ennen Japaniin tuloa ollut Japan Clubissa mukana? Jos niin, mitä sä oot tehnyt siellä? Joo, mä olin Japan Clubissa myös mukana. No siis sehän kaikki alkoi siitä, että se Vilma-viesti tuli ja sit mä lähdin sinne mukaan. Ja mitäs me ollaan nyt siellä tehty? Me ollaan kalligrafiaa harjoiteltu, käyty Amos Rexissä katsomassa japanilaista modernitaidetta. Sitten me ollaan siellä puhuttu animesta, mangasta, ruuasta ja Japanin kulttuurista ylipäätään. Joo, aivan. Noniin, eiköhän me voida pikkuhiljaa lähteä ihan aiheeseen, eli ajatellaan, että nyt olisi lokakuun 8. päivä. Ja Jep. tai ehkä ennenkin sitä mä voisin kysyä vähän mitkä sun fiilikset oli, kun sä sait kuulla, että sä pääset Japaniin, kun sä sait sen viestin? Meillähän oli siis oliko liki jotain 55 hakemusta, joka on niin kuin uusi ennätys tämmöiseen niin kuin opintomatkaan. Mitkä sun fiilikset oli? Ja mä muistan vieläkin se päivä tosi hyvin. Mä olin bussissa tulossa kotiin, mä astun siitä bussin ovesta ulos. Mä avaan Vilmaa, mä katon viesti Sari Hopeakoskelta. Mä avaan se, siinä lukee: sinut on valittu mukaan Melu Goes Japan matkalle. Siinä kohtaa tuli semmonen innostus, että mä en oo kokenut semmoista vuosia. Mä niinku suurin piirtein hyppäsin ilmaan siinä kohtaa. Mä voin samaistua tuohon, se oli oikeesti. Mä olin vielä silloin koululla, kun mä itse sain sen ja me huudettiin siellä suoraan sanoen niin kuin siellä Karoliinan kanssa ja se oli Joo. Sitten meillä oli vähän ennen sitä, vähän tämmöistä toimintaa ennen sitä itse matkaa. Me käytiin Kuusijärvellä japanilaisten kanssa. Mitä muuta me tehtiin esimerkiksi siellä? Vähän niinku preppaamista ennen sitä matkaa. No, me tietenkin käytiin läpi niitä juttuja, mitä meidän pitää niinku hoitaa ennen sitä, mutta sitten oli myös niitä niinku mitäs me tehtiin muuta? Paha nyt lähtee sanaa.
Mä muistan oikeesti vaan tuon Kuusijärvi. Joo, no mut se oli kyllä hyvä. Ja eiköhän me jotain dioja tehty ja jotain tälleen, silleen vaan prepattiin sitä varten ja näin. Joo. Ja me käytiin siellä Mutsissa tietenkin syömässä Niin, kaikki. Mutsissa käytiin se eka Oli se tapaaminen, eka niin, aivan, joo, kyllä. Joo. Sitten me sitten 8. päivä lokakuuta. Meillä on viikkotapaus kello 11.15 luokassa C18. Ja siinä oli nämä viimeiset hetket, me tehtiin, oliko se nämä immigration formsit ja nää, ja sitten me oltiin valmiita. Ja sitten kun me päästiin kentälle, mitkä sun fiilikset oli siellä just ennen lentoa? Ollaan nyt lentokentällä, lento lähtee parin tunnin päästä, me ollaan siellä kaikki ryhmässä ja me seistään siellä lähtöalussa. Mitkä fiilikset siinä oli? Nyt on se hyvä. Ei se Siinä oli just semmonen innostus päällimmäisenä. Että niinku... Ei se niinku jännittänyt oikein ollenkaan, mutta niinku oli vaan semmonen aivan hemmetin kova innostus päällä ja mä halusin vaan päästä siihen koneeseen jo nopeammin. Joo. Se tuntuu aika silleen niinku uskomattomalta siinä, että oikeesti lähtee niinku noin pitkälle reissuja just Japaniin. Joo, todellakin. Ja sitten vielä kun oli niin hyvä porukka kasassa mukaan. Kyllä. Joo, se oli... oliko se joku 12 tai 13 tunnin lento, se oli aika pitkä. Ja sitten Sitten me oltiin Japanissa. Miltä se tuntui sit siinä, kun me oltiin itse siellä Japanissa? Se ei tuntunut niinku siltä, että me oltais Japanissa. Se ei niinku tuntunut todelliselta. Tuntuu, että ollaan vieläkin Suomessa. Joo. Mut sitten kun näki se eka 7-Eleven, niin. Mä voin samaistua sit kaikki muuttuu. Joo, kyllä. Ja sit me vaihdettiin siellä terminaalia lentokentällä ja sit lennettiin Oitaan. Ja sit se oli tosi ilta, me ollaan melkein 2 päivää putkeen vaan matkusteltu. Me laskeudutaan Oitaan ja sit me ollaan siinä bussissa tunnin vielä. Niin mitkä sitten ne fiilikset oli sit, kun me päästiin sinne, mitkä oli sen Oitan kaupungin nää ensivaikutelma siellä? Siis se Oita, se näytti niinku just siltä, miltä mä kuvittelin, että Japani tulisi näyttämään. Niinku aika lailla exactisti samalta. Joten se niinku, se tuntui oikeesti niinku, kun sä oot kattonut niitä videoita niinku Japanista, sit sä oot ite oikeesti siellä niinku se video keskellä. Se on niinku jotain ihan muuta. Joo. Kyllä mä voin ihan samaistuakin tohon, että se oli semmonen... Niin siellä oli myöskin siihen aikaan myöskin yllättävän lämmintä. Jep, siellä oli tosi lämmintä. Joku 20 astetta oliks? Joo. Ja sit me käytiin, kun me päästiin sieltä, mentiin hotelliin, saatiin nukuttua. Sit me herätään aamulla ja mitäpä me tehdään? Me lähdetään päin Oita-Maisurua ja sit me päästään Oita-Maisuruun. Mitä siellä tapahtuu? Me päästään siitä, meidät tervehditään niinku siellä eteen, ne tuo meidät semmoiseen isoon saliin. Mitä siellä salissa tapahtuu? Meille sanotaan, että okei, kävelkää jonossa tosta noitten kaikkien opiskelijoiden keskeltä tonne lavalle. Me lähdetään siinä jonossa kävelemään.
siellä on orkesteri soittamassa Finlandia siellä taustalla. Kaikki ne japanilaiset opiskelijat nousee seisomaan ja alkaa taputtaa meille, kun me kävellään sinne sisään. Tuntuu siltä, että me ollaan niinku joku presidentti olisi tullut käymään siellä. No jep. Se Tuoresta. oli oikeasti niinku ihan kunnon kulttuurishokki, että se oli niinku joku iso seremonia siellä ja sitten me päästiin sinne lavalle, me istuttiin siihen ja sitten siellä oli vähän eri puheita ja sitten mäkin sain siinä puhua. Se oli tosi hauskaa ja sitten sen jälkeen, me päästiin kokkaamaan. Päästiin kokkaamaan. Joo, Jep. mitäs me kokattiin? Mitäs me kokattiin? Se oli sitä... Mikäs se safkan nimi on? Okonomiyaki oliko? Okonomiakia ja Aivan, sitten kyllä. niitä pikkukakkuja sen lisäksi. Joo. Se oli tosi hyvää mun mielestä ja se oli aika Se hauskaa, oli että pääsi tosi vähän köksää kokeilemaan sillä kun Joo. Se oli tosi hyvää mun mielestä ja se oli aika hauskaa, oli että pääsi tosi vähän köksää kokeilemaan sillä kun Jep, se japanilainen köksätunti, se oli niinku aika samanlainen tähän Niin, suomalaisiin. silleen niinku yläasteen köksään tunneilla aika Jep, hyvin se oli samanlainen. niinku ihan niinku olisi yläasteelta. Joo. Ja silleen yleisesti, mitä sä niinku koet, että niinku japanilainen ja suomalainen koulu niinku eroaa, silleen niinku lukio eroaa? Jotain pieniä tämmösiä niinku... No mä huomaan niinku, että nämä japanilaiset lukiolaiset, ne jotenkin tuntuu paljon enemmän niinku aikuisemmalta kuin ne suomalaiset. Et niillä on niinku tämmöiset niinku tosi hyvät käytöstavat ja niinku ne on tosi kohteliaita ja tälleen. Kun taas Suomessa ei nyt ehkä olisi ihan tällä tasolla kuitenkaan. Niin, kyllä, aivan. Joo, se oli tosi sillä järjestelmällistä ja sillä siinä oli niinku jonkinlaista semmoista niinku kuria, ehkä olisi se oikea sana siihen, että joo. Sitten me näytettiin meidän nämä diat niille ja me vähän puhuttiin niistä ja sitten me päästiin teeseremoniaan. Mitäs sä tykkäsit siitä, minkälainen kokemus tää japanilainen teeseremonia on? Tää on aika silleen, saatiin aika autenttinen kokemus kuitenkin niin kuin loppujen lopuksi. Jep, se oli siis semmonen... Siellä oli semmonen niinku... Koko lattia oli vaan tatamimattoa. Sitten meidät pistettiin sinne polvilta istumaan semmoiseen perinteiseen asentoon, jossa polvet menee ihan puutumiseksi. Joo, kyllä. Puutuu ihan hemmetisti kuitenkin. Ja sitten meille tuohon siihen semmoiset niinku, vähän niinku kukan näköinen semmonen joku herkku, joka on tehty jostain pavuista ja se maistui niinku... Se maistui tosi kummalliselta, pakko sanoa. Mä en oikein tykännyt siitä. Joo. Ja sit meille tuotiin se itse tee. Ja meille niinku annettiin se siihen käteen ja sit meille sanottiin sit jotain, että se pitää ottaa just tällä kädellä. Sit sitä pitää pyörittää just näin monta kertaa. Ja sitten maistaa. Ja kun mä maistoin sitä, niin se oli kyllä niin kitkerää, että mä en oo ikinä ennen maistanut mitään niin kitkerää. Aivan. Se oli kiinnostava kokemus, sanotaan näin. Se oli semmonen tosi vahva maku. Kyllä, joo. Se oli semmoista raakaa teetä. Jep. Kyllä. Joo, sitten me päästiin, silloin me jaettiin meidät host familyeihin. Ja mun host family oli tosi ihana. Mitäs sun? Minkälainen sun host family oli? Mitä te teitte? Minkälaisia he oli? Ja siis tää mun host family niinku oli ihan supermahtavia oikeesti. Ne oli niinku ensinnäkin aivan hemmetin mukavia, ne oli tosi kohteliaita ja ne oli tosi huomaavaisia myös. Että niinku esimerkiksi kun me oltiin siinä ekan päivän menossa niinku tänne Beppu Onseniin, niin ne halusi, että mä käydään eka Onsen museossa. Että niinku, ne halus näyttää mulle niinku, miten ne onsenit niinku oikeesti toimii, mitä ne on, miten ne muodostuu tällä. Ja sitten mä mentiin itse sinne onseniin.
Ja se oli niin siistiä, kun niinku, just tultiin sieltä, että niinku, mitä on onsenit, millaisia erilaisia on, ja sitten me mennään siihen itse onseniin. Ja ne on niin hauskoja tyyppejä, ne vitsaili siellä koko ajan kaikesta. Kyllä. Se oli kyllä hauskoja tyyppejä, Joo, ei mitään tosi- pahaa sanoa. joo. Joo. Sitten me oltiin yötä niillä ja sitten aamuvarhain me lähdettiin junalla Oitan Oosai ala-asteelle. Ja miten sun mielestä se on siis tämmönen just avattu uusin ala-aste siellä, niin miten se eros semmosesta niin kuin suomalaisesta tämmöisestä niin kuin ala-asteesta? Se niinku sun mielestä, mitä sä näit niinku suomalaisesta sillä ala-asteet, sillä mä en tiedä, jos sä muistat hirveästi, mitä sä pikkulapsena niinku minkälainen ala-aste on, mut jos sulla on jotain pientä. No siis sielläkin oli just se järjestelmällisyys ja kuri semmoista niinku on a whole nother level oikeesti. Niinku nehän halus meiltä niitä nimikirjoituksia tosi paljon. Kaikenlaisia asioita, kuten vihkaihin ja Pokemon-korttia collectioneihin ja tämmösiä. Aivan. Se oli tosi yllättävää. Toihan oli kiva. Joo. Sitten me siirryttiin takas Maisuruun. Siellä me saatiin tehdä kalligrafiaa. Mitäs sul meni se kalligrafian tunti? No siis pakko sanoa, että mä en oo mikään kauhean niinku hyvä ollut koviksessa ikinä, mutta mä sanoisin, että toi mun kalligrafia meni niinku ihan hyvin. Ne sanoi mulle, että niinku mulla menee yllättävän hyvin siihen nähdä, että mä en oo niinku ikin tehnyt ennen sitä. Aivan. Toihan on Ja me saatiin päättää siihen, mitä me kirjoitettiin. Niin mä kirjoitin sit siihen just Maizuru, joka on se koulun nimi. Aivan. Joo. Kyllä. Seuraavana päivänä me lähdetään Oitan pääasemalle ja siellä me ollaan lähdössä Jufuiniin. Ja se on semmoinen tunnettu turistikohde paikallisille enemmänkin, tai siis japanilaisille tosi kiinnostava turistikohde, ja siellä on paljon onseneita myöskin. 47分トス10時54分二日市11時7分博多には11時20分到着です。 Me lähdettiin junalla silloin aamulla ja se oli tosi hienot ne maisemat ja sitten me päästiin siellä. Mitkä sun ensivaikutelmat Jufuinista oli? No siis ensivaikutelmat Jufuinista oli, kun me käveltiin sit asemalta sinne pihalle. Eka asia, mitä sä niinku näet siinä, on se aivan jäätävä vuori siinä sun edessä. Joo. Se niinku toi semmoista niinku tunnelmaa sinne, joka niinku ei ollut missään muualla Japanissa semmoista. Niin, aivan. Mä ymmärrän just, mitä sä tarkoitat, joo. Se oli tosi sillään kiva. Sitten me käytiin siellä myöskin, käytiin vähän ympäri kiertelemässä ja siellä oli paljon kauppoja ja tälleen. Sitten sen jälkeen me käytiin vielä taas se on eka kerta, kun me käytiin Onsenissa niin kuin koko niin kuin porukan kanssa. Jep, se oli tosi mukava kyllä. Se oli semmoinen niinku vähän enemmän kylpylätapainen, että se ei tainnut olla kuitenkaan semmoinen luonnollinen onsen. Aivan, joo. Mutta se oli silti niinku tosi siisti ja se oli niinku, no miten se nyt sanoisi, se oli semmoinen just semmoinen japanilainen tunnelma. Niin, kyllä. Sitten seuraavana päivänä, 13. päivä, me lähdettiin takas lentokentälle ja lähdettiin päin Tokiota.
sit kun me laskeuduttiin Tokioon, mikä oli se niinku eka niinku vaikutelma sillä verrattuna Oitaan? Miten niinku Tokio oli erilainen niinku tällainen niinku tunnepohjalta? No siis, eka asia mitä siellä just huomaa on niinku, että se on sillä vähän samanlainen, mutta kaikki on vaan paljon isompaa. Siellä on Joo, paljon joo. enemmän ihmisiä, rakennukset on paljon isompia. Ja kaikki vaan tuntuu niin paljon isommalta. Se on niinku... Se on niinku vaan niin paljon siistimpi paikka sillä niinku... Miten se aina kuvaisi? Se just niinku tuntuu semmoset, että saisit suoraan jossain Cyberpunkissa. Aivan. Joo. Sehän oli siis semmonen metropolis. Se Just niinku, että sä vaan näit niinku asuntoja niin pitkälle kuin niinku silmä näkee. Sitten me siinä päivänä me lähdettiin turistibussiin ja me lähdettiin katsomaan Tokyo Toweria ja Rainbow Bridgea. そして新1万円札の裏側に描かれています。とても美しい青い空が広がっておりますので、まずは前方見上げていただいて。Miten sä koit sen niin kun sen sen bussimatkan? Tykkäsitkö sä siitä? Minkälaisen kuvan se antoi siitä Tokiosta? No siis se bussimatka oli yllättävän hauskaa. Ja sen avulla niinku just pääsi näkemään nämä suurimmat nähtävyydet siinä lähistöllä. Niinku just tää Tokyo Tower ja Rainbow Bridge ja nää. Ja se on niinku ihan eri, kun sä oot siinä bussissa kyydissä, sä menet siitä ohi ja sit siinä on semmosia valtavia rakennuksia joka puolella, jotka on niin siistejä. Se oli tosi vaikuttava. Eka kerta, kun mä oon ollut niinku semmosessa avonaisessa bussissa ja se vetää 100 kilsaa tunnissa siellä motoriin. Jep. Se oli kyllä aika villiä meininkiä, mutta oli tosi siisti ja itekin se niinku Rainbow Bridge oli semmonen niinku symboli. Se tämmönen niinku, että se on nähnyt niin monessa paikassa ja myöskin se Tokyo Tower. Sen on aina nähnyt niinku kuvissa silleen, mutta sit se kun oikeesti näkee oikeassa elämässä, niin se on tosi kiinnostava. Jep. Joo. Sitten me vaihdettiin hostelliin. Joo. Minkälainen majoitus se hostelli oli? Mun mielestä se oli, ainakin meille se oli tosi kiva, että saatiin sille 300 jakaa semmonen perinteinen vierashuone. Ja se oli mun mielestä tosi mukava paikka. Joo, no siis se oli niinku... Se oli ihan mielenkiintoinen semmonen tatami lattialla varustettu ja sit me nukuttiin niillä futoneilla siinä jokainen. Se oli ihan hyvä silleen meillä ainakin, kun meitä oli vähän vähemmän siinä, niin mahtui ihan hyvin nukkumaan ja mahtui kaikki kamatkin hyvin siihen. Ja siinä oli just semmonen niinku reppureissa ja tunne. Kyllä. Joo. Sitten 14. päivä. Me tavataan aamulla Joitsi. Ja Joitsi oli siis meidän medialukion entinen tämmönen vaihto-opiskelija. Hän oli yhden lukuvuoden meillä paikalla ja sit hän nykyaikaan opiskelee tuolla Tokiossa. Niin joo. Tavattiin hänet ja sitten me lähdettiin Akihabaraan. No mitäs me tehtiin Akihabarassa? No Akihabarassa me tehtiin vähän kaikenlaista. Ainakin ekaan tulee mieleen se, että me lähdettiin suoraan sinne Arcadelle pelaamaan vähän kourekoneita. Joo. Ja sitten me yritettiin voittaa niitä figuureitakin sieltä, mutta sitten me päätettiin vaan lähteä sinne figuurikauppaan suoraan ostamaan. Niin, aivan joo. Kyllä. Se oli se traderi. Joo, kyllä. Joo. Sieltä tuli ostettu ihan liikaa figuureita. Mut ne oli niin halpoja. No ei joo, voi ymmärtää joo, se oli kyllä just siihen aikaan olikin kurssi tosi hyvä, niin sit sai paljon jenejä. Jep. Kyllä. Ja joo. Sit sen jälkeen me lähdettiin, me saatiin kokea tämmönen sportsfestivali. Ja se oli tosi kiinnostava ainakin itelle, että se oli semmonen perinteinen japanilainen sportsfestival ja
siellä oli mitä nyt, narrunväättöä, juoksukilpailua, mitä muuta kivaa. Mitä Siellä sulle oli- tulee mieleen? Siellä oli myöskin jotain vähän kummallisempia, niinku se missä meidän piti sitä palloa pitää meidän pään päälle ja juosta sen kanssa siinä tiimissä. Ai niin joo, mä muistan Ja joo. sit siellä oli se, mikä se oli, se joku aarteetsintä, että piti avata se kuppi, lukea se viesti. Sit siinä viestissä lukee vaikka, löydä joku, jolla on sama motto kuin sulla. Sit sun pitää lähteä etsiä sun tiimistä joku, jolla on sama motto kuin sulla ja juosta sen kanssa sinne maalle. Aivan, joo. Se oli tosi kiva, Et joo. siellä oli myös vähän erilaisiakin. Joo, kyllä. Se oli tosi kiva ja sitten me saatiin semmoset ilmaisetkin paidat. Jep, Se me jälkeen saatiin oli ne, kiva. mulla on se vieläkin tallessa. Noniin, hyvä. Joo, kyllä. Sitten 14. päivä, 15. päivä, me lähdetään Suomen suurlähetystöön. Ja siellä me saatiin tavata Suomen suurlähettiläitä ja mitäs nyt muuta? Mitä Siellä sä oli koit siellä? niitä- Kerro. Joo, siellä oli tosiaan se joku viestintätoimisto, joku johtaja puhumassa meille vähän siitä, että Viestinnän millaista varmaan. se... Niin joku viestinnän päähenkilö, en ole Mm. ihan varma siitä tittelistä, mutta se puhui meille tosiaan just siitä, että millaista on työskennellä siellä suurlähetystössä ja mikä sen merkitys on japanilaisille ja suomalaisille. Aivan. Ja siellä me saatiin vähän suomalaista pullaa ja kahvia, niin tuntui siltä, että olisi kotona taas. Niin, siellä lähti heti kotiin käydä pois, kun pääsi sinne. Jep. Kyllä, joo. No se oli myöskin tosi mun mielestä kivaa sillä nähdä tai tän Suomen ulottuvuutta muissakin maissa, että mitä esimerkiksi Suomi, mitä nämä suurlähetystöt tekee ja tälleen, niin se oli myöskin tosi kiinnostavaa, että sai nähdä osa sitä koko järjestelmää. Joo. Sitten me päästiin katsomaan Shibuyaa. Mitkä oli ensifiilikset? Joo, no se Shibuya vaikutti siltä, että se oli no se oli just se cyberpunk. Se oli semmonen tosi iso paikka, siellä on kauppoja joka puolella ja sit siellä on aivan hemmetisti ihmisiä. Ja sit siellä oli se, mä en oo varma kuuliko sä, mutta sieltä kaiuttimista kuului semmonen tosi korkea ääni, joka sattui korviin suorastaan siellä kaduilla. Okei. Se on kai, ettei nuoret ihmiset siellä hengäis liikaa. Aivan. Niin. Aivan. Joo, sitten me saatiin siellä vähän pyöriä ja sitten mentiin takas hostellille. Joo. Sitten 16. päivä me lähdetään päin Yokohamaa. Meidän kohteena on nimittäin Yokohama Soei Junior / High School. Eli mitäs me siellä? Minkälainen koulu se oli? Se tuntui jotenkin paljon hienommalta koululta ja vähän modernimmalta kuin ne mitä me nähtiin siellä Oitassa, että se sisustus ja arkkitehtuuri oli uudemman näköistä. Aivan. Ainakin omasta mielestä ja sittenhän me siellä päästiin pelaamaan jalkapalloa näitten lukiolaisten kanssa. Sehän oli kiva, joo, mä muistan. Ja se oli hauskaa. Joo. Ja sitten myöskin opiskelijakunnan hallitus sai siellä sain opiskelijahallituksen puolesta tuoda vähän lahjoja sitten noille niitten opiskelijakunnan hallituksen. Se oli ihan kivaa. Jep, Ja saatiin vähän tuoda yhteistyötä Japaniin. Kyllä joo, vähän verkostoitua siellä. Se oli ihan kiva. Mitäpäs muuta? Sitten me päästiin viettää vapaa-aikaa Yokohamassa. Ja sitten sen jälkeen me saatiin käydä kattoo musikaalia. Eikä se oli mun mielestä nimeltään Ghost and the Lady. Mitä sä tykkäsit, vaikka ne puhukin japania? Niin, nyt puhuu tosiaan pelkästään japania, mutta niillä oli niin hyvä tää kehonkieli ja tää tarina kerrotaan, että mä silti ymmärsin mitä siinä tarinassa tapahtuu ja mitä nämä henkilöt suurin piirtein puhuu. Ja se oli yllättävän hyvä. Ja mä sanoin, että tää on varmaan parempi kuin suuri osa elokuvista, mitä mä oon kattonut. Niin, se oli oikeesti tosi hyvä. Joo. Mitäs
Sitten sen jälkeen, kun me katsottiin, me mentiin vielä takas. Sitten 17. päivä me päästiin Tsukadon ala-astetta katsomaan. Ja mehän katsottiin, tää paikka on siis tuttu siitä, että tää on paikka, missä elokuva Kouluvuosi Japanissa on kuvattu. Dokumenttielokuva siis japanilaisesta ala-asteesta. Ja me käytiin katsomassakin se ennen matkaa yhdessä, niin miltä se niinku tuntui siihen niinku elokuvaan verrattuna? Tuntuiko se, että se on se oikeasti se paikka? Siis, kun me siinä mentiin sinne pihalle, niin heti se tunnisti siitä leffasta, että se on just se paikka. Ja sit siellä oli vielä osa niistä samoista niinku oppilaistakin. Se oli hauskaa puhua niitten kanssa siitä Aivan, kyllä. Joo. Ja mitä sitten meillä oli lisää vapaa-aikaa. Ja sitten me lopuksi sinä iltana saatiin mennä Tokyo Skytreehin, eli semmoiseen näköalapaikkaan. Se oli tosi hieno. Mitäs sä koit sen ite?入場口は4階にございます。恐れ入りますが、エレベーターの呼び出しボタンを押していただき、皆様ご登場ください。Noniin. Noniin. And you can check. Oh, is that? Aivan. 600 metriä minuutissa. Nyt me ollaan 150, meni yli 200. 250. 300 ainut saa paikasta. Yeah, I knew this happened. Mitäs niinku ylös? Oh my god, mitä jokainen on Siis, mä en edes tiennyt niinku, ennen kuin me mentiin sinne, että se oli niinku Jujutsu Kaisen teemainen se koko paikka. Ja sitten siellä oli niinku, ensinnäkin ne näkymät oli uskomattomia, varsinkin illalla. Ja sitten kun ne alkoi soittaa sitä Jujutsu Kaisen teemaa siellä, niin tai niinku, siinä kohtaa se oli yksi mun lempparipaikat koko Tokiossa. Sitten 18. päivä, viimeinen päivä. Me päästään kattoo Team Lab Planetsia. Mitä sä tykkäsit siitä? No siis se oli niinku semmonen yllättävän niinku interaktiivinen museo, että niinku sä ite siellä niinku kävelet niistä sukkasilla siellä vedessä, tai ilman sukkia siellä vedessä, ja sitten siellä oli niinku vähän semmosia kummallisiakin juttuja, niinku ne kiiltävät pavut siellä. Ja sit siellä oli niitä se kukkatarha, joka oli mun mielestä tosi siistiä ja kaunis. Joo. Sitten sen jälkeen me lähdettiin Asakusaa päin ja siellä me saatiin laittaa kimonot päälle.
Mitäs sä tykkäsit siitä, että päästiin kattoo se vanhaa temppeliä siellä ja päästiin kimonotkin päällä käydä katsomassa? No siis se temppeli oli niin tosi siisti kokemus tälleen. Mennä sinne ja heittää ne kolikat sinne sisään ja heittää pari rukousta. Mut se on sitten vielä ihan eri, kun sä menet sinne niinku kimono päällä tekee se kaikkea. Kyllä. Ja sitten ne kimonot oli ensinnäkin tosi siistejä ja tälleen. Siitä tuli paljon hyviä kuvia otettua. Kyllä. Ja oli hyvä kokemus ylipäätään. Joo, kyllä. Ja sit se olikin oikeastaan, se oli sitten meidän Japanin matka siinä. Ja mulla on vielä pari kysymystä tässä. Ja joo. Kokonaisuutena, mitä sä opit tästä matkasta? No, mä opin tällä matkalla niinku aika paljon just tästä Japanin kulttuurista. Ja mä opin myös tosi paljon niinku näistä käytänteistä, mitä nämä japanilaiset tekee. Ja sit mä opin japanilaisesta kouluelämästä tosi paljon. Ja no, ruuastakin tuli opittua aika paljon ja matkustamisesta ylipäätään, kun en ole hetken niin matkustanut kauheasti. Joo. Ja itsestäkin tuli opittua vähän kaikenlaista matka-aikana. Noniin, sepä hyvä, joo. Ja jos sä saisit vielä kokea yhden asian, joko uudestaan tai jonkun uuden asian Japanissa, mikä se olisi? Jos mä voisin kokea jotain uudestaan. Niin, no. Tai sit jotain uutta Japanissa ihan miten vaan. Mikä on se yksi asia, jota jäi sua eniten odottamaan? Se on kyllä aika vaikea kysymys, mutta... Toi on tosi vaikea kysymys, mutta on kyllä pakko sanoa, että se kun mä ja Mio lähdettiin sinne vuoristorataan, niin olisi pakko kokea uudestaan ja tällä kertaa päästä siihen vuoristorataan. Kyllä, joo. No sit vielä viimeinen kysymys. Miten sun tavoitteesi onnistui tämän matkan aikana? No siis mun tavoite oli niinku... Ainakin niissä papereissa luki, että se oli niinku tehdä semmonen pieni päiväkirja siitä, että mä muistaisin mitä tapahtui. Ja mun mielestä se meni ihan hyvin. Mä tein sen niinku parin päivän ajalta oikein hyvin. Ja sit mulla oli tämmönen vähän sekundäärinen tavoite, ottaa vaan mahdollisimman paljon kuvia ja videoita. Ja se mulla meni hyvin. Mä sain sieltä yli 1900 kuvaa itse. Oho, toi on aika paljon. Jep, mä oon itekin yllättynyt. Noniin. Mut hei, kiitos tosi paljon Nikolas tästä haastattelusta. Joo. Ja eipä mitään. Oli mukava jutella. Kiitos. Noniin. Mä en voi mitään QR-koodia näyttää check-in. Tässä on pieni laukku, että on niinku 40 Finnairin 15. Toinen on 55. Okei, hyvä. Hyvä.